Nyt olisi kaikille mönkijämiehille ja varsinkin kannamimiehille pro-tippi. Jos on virtalukko sijoitettu niin huonosti eikä siinä ole oikein mitään suojaa, niin paikallisesta hydraaliikkaliikkeestä IKH:lta kävi ostaa ihan tämmöisen kumitutin, mikä on hydraaliikan pikaliittimille tarkoitettu letkujen päihin tökättäväksi. Tämmönen se passaa tuonne lukon alle ja tuohon menee nuo. Ei mene vesi sisään, vaikka pihalla säilyttääkin tätä niin kuin mäkin yleensä teen. Toimii. Kustannukset €50. Ja laitoinhan mä tosiaan eilen tähän kanaaseen, kun tuon virtalukosuojan pistin, niin varmuuden välttämiseksi päävirtakytkimenkin tuonne 2.5 hitsauskaapelista laitoin uudet maakaapelit. Saapi tuosta sitten päävirrat pois, jos se vielä juonittelee tuo virtalukko.